Verenpaineen mittari, joka kotona sanoo 135. Yläpäässä tai alas. Niin, alas. Eli siellä oli niinku pari kymppiä alhaalla. Ja sitten me juostin 8 hengen ryhmä siinä tonni 500. Minä olin se kaikkein nuoreksi tyttöjä. Sitten me täytyy olla. Mä oon 5 viikkoa maailman kunnossa ja mä oon matsikaisesti kunnossa. Kyllä se on taas vähän semmoinen fiilis.